Voi kuule. Kyllä tässä pihapiirissä on tapahtunut vaikka mitä. Jos lähdetään ihan tuolta ylhäältä vintiltä, niin siellä nyt ainakin on tapahtunut tappo. Niin että kyllä täällä on aineista. Vaikka kirjoittasit jännärin. Niin, tai kuule, voitaisiko sopia niin, että minä kirjoitan ja sinä ohjaat. Ole sinä se renni. Minä olen sitten joku. Että anteeksi, että mä keskitän, mutta voisitteko te mahdollisesti siirtyä tuohon istumaan? Joo, kyllä. Joo. Jaha. Just siihen. Mä tuon lehden alle. Joo, siihen nimittäin tästä tulee selvästi parempi kuva, kun se on siinä. Jaha. Mutta sitten vielä yksi juttu tässä ihan. Tällainen, että tämä. Mistä mä nyt oikein tulee? Tämä oli itse asiassa alun perin meidän kuvismaikan tästä ideointia, että ne, jotka haluaa, voisi tehdä tästä kotitalostaan tällaisen jonkinnäköisen dokkarin. Et se on just sellainen, että niinku tästä kotitalon ihmisistä, sit kaikesta mitä ne on täällä tehnyt, historiaa ja tällaista. En mä kyllä tiedä, tuleeko tämä mihinkään, mutta tänä voi ehkä olla. Ei nyt ihan TV1:llä, mutta ehkä johonkin. Tässä. Eli nyt käy näin. No, minä olen Maija Mäkimaa. Minä olen tätä nykyään kirjailija. Kirjailija siitäkin huolimatta, että sillä saralla on ollut viime aikoina vähän hiljaisempaa. Mutta jos minä sen nyt tässä oikein lupaan, että se kirja vielä tulee, niin kai se sitten on pakko myös kirjoittaa. Joo. Kauanko te olette asuneet tässä talossa? Asunut, joo. Oi voi. 50 vuotta. Niin, 50 vuotta ensi marraskuussa. Marraskuun lopussa vietetään oikein synttärit sen kunniaksi. Kyllä. Entä mitä te odotatte tulevaisuudeltanne? Tulevaisuudelta? Joo, mitähän se voisi olla. Kai se tässä iässä olisi jotakin, joka... No, kyllä se saa olla yllätys. Mieluummin positiivinen. Päivää. Päivää. Anteeksi, saako puhua? Saa ilman muuta, joo, kyllä. Niin, ettei mene tuonne rullalle. Ei me joo. Ja tuossa hetken aikaa katselin, niin ikään kuin Sofia Loren aurinkolaseissa. Sodan jälkeinen Italia, Napoli, joku takapiha. Siellä ei puutu kuin pulut. Ja ehkä suihkukaivo. Kyllä. Oi. Samuli, kuuletko, eikös tämä Maurikin kuulu haastateltaviin? Joo, ilman muuta sinne. Ei. Ihan nyt rohkeasti. Ei. Nyt sinne vaan. No, tule tänne. Höpö. Sitä paitsi. Kuule, jos minä olen Sofia Loren, niin sinä olet vähintään isä Camillo. Isä Camillo? Kuule. Se on TV1:lle, johon hän kuvaa. Ja. No ja sit voitaisiin toi tohon, niin tää voi olla, että tulee niinku hieman parempaa kuvaa. Mä nyt vaan rikos sitä. Se kumma, että ne antaa kakaroille tommosia kalliita vehkeitä siellä koulussa. No kuule, ei ne näitä meitä varten, jos sinne hommannut. Ja sitä paitsi, meillä oli kurssi. Täällähän se jo. Mutta. Nyt käy. Mä olen Tuuli Partanen, 9 vuotta. Ja toi on mun isä Onni Partanen. Ja toi on mun veli Samuli. Tuuli, että sä nyt noin voit tehdä. Siis osoittele tolla tavalla. Ja sä et ole luonnollinen. Täytyy olla luonnollinen. Hei isä, nyt. Siis... Joo, papäälle vaan täältä pesee. No sano mitä sanot, mutta muista sitten, että mulla ei niinku ihan rajattomasti tätä nauhaa käytössä. No päälle vaan, täältä tulee. Joko? Joo, käy jo. You are nothing but a hound dog, lagging all the time. Lopeta toi, siis ei teistä ole mihinkään. Siis ei teistä ole mihinkään. Mitä sun nyt tuli? Siis täys tolloja kumma.
Se laula vielä. You want happy for the hound dog. Cracking all the time. But I'm making journey. Cracking all the time. Kauanko tässä nyt menee? No älä nyt heti, kun toinen kuvaa. Herranjumala, sulla on se sama paita päällä kuin eilen. Mä en jo katso. Älä nyt, se vaan pahene. Okei, hei, ootteko te nyt valmiit? Silleen. Okei, eli siis kertokaa, keitä olette. Kiitos. Kaari Luotola, ravintoloitsija. Hannes Luotola, ravintoloitsija. Ravintolapäällikkö. Ravintolapäällikkö, se sitten, vaikka. Aivan, Hannes on ravintolapäällikkönä täällä. Ja tää meidän ravintola on vanha bensis, ollut tässä Johanneksen kirkon kupeessa nyt jo vajaan itse vuoden. Melkein olisi parempi, jos niinku kertoisi tuosta kotitalosta, koska tää vähän niinku pitää tehdä siitä tämä juttu. Ai, no pitäisikö tää sitten tehdä siellä vaan? Me asutaan tuossa Korkeavuoren katu 15, ollaan asuttu jo parikymmentä vuotta. Aivan, joo. Se asunto oli ensin Hanneksen isän. Niin, ja sitten Hannes peri sen. Ja sen arvo on nykyisin jo 1,5 miljoonaa. No ei, mutta siis... Anteeksi. Seuraava kysymys. Eli sitten jos kertoisitte noista teidän tulevaisuuden suunnitelmista. Kiitos. Apua, Hannes. Ole hyvä. No... Terveen, jos sais pysyä. No ei, vitsi. No, vakavissaan. Niin, oikeastaan joo. Siis jos mukulat pysyis terveen, niin se riittäisi mulle. Mulla nyt muutakin riittää pienet asiat tässä elämässä. Jos nyt töitä piisaisi ja tämä bensis pyörisi samalla tavalla kuin tähänkin saakka, niin se riittäisi mulle. Mökille jos pääsisi ensi kesänä. Sitten on Kaarinin suvun mökille. Niin se olisi hyvä. Mä laittaisin muuten sen aidan kuntoon nyt sitten, jos päästä sinne. Niin, että mua ilmaa pitäisi nähdä ja kesänä tilaa, että oot. No niin, no jos muuta kysytään, niin siis tietysti... Mä toivon ihan samanlaisia asioita kuin Hanneskin, niin että Teemu ja Ninni onnistuisi elämässään, olisivat onnellisia. Teemu löytäisi oman paikkansa. Ninni menisi lukioon ja sitten lähtisi opiskelemaan yliopistoon ihan mitä hän haluaa. Niin, lapset on meille kyllä kaikki kaikessa. Ne on aina etusijalla. Ja jos tässä nyt sitten vielä saisi toivoa itselleen jotakin... Hei Kaarin, niin... sinun kysytään. Kuka? En mä tiedä. Pitäis tulla heti. Jumalista. No, odotetaanko me sen aikaa? Odottaa vaan jo. Saanko mä muuten sanoa, hei, mitä mun vaimo ihan oikeesti haluaisi? Joo, anta tulla vaan. Mun vaimoni Kaarin. Tai siis jos multa kysytte, niin mä luulen, että se haluaisi vielä yhden lapsen. No niin, miltä minä nyt näytän? Onks hampais huipunna? Hyvältä näytät, ei ole. No? Eli siis nyt kerro, kuka olet. No, minä olen Anja Partanen ja me tultiin tänne Helsinkiin viime syksyn niin kuin vähän uuden elämän alkuun opettelemaan ja että... Täällä minä nyt kukkailen täällä vanhalla bensiksellä. Se on kaksois, tai siis tupla WC ja niin. No tässä on nyt sitten tulos näitä Anjan anjoviskääryleitä. Ja siinä on niinku porsaalihaa ja sitten on niinku anjovista siinä sitten makua antamassa. Mitäs minä sitten vielä, niin Minun mies ei ole saanut vielä töitä, kun silloin se selkä, mutta lapset käyvät kouluta ihan lähellä nurkatakaan ja paitsi meidän Outi, tämä minun vanhin tytär, hän sai töitä tuosta kirkolta ja niin, että hän on töissä kyllä minulla joskus on kauhean ikävä sinne Lappeenrantaan. Meillä on asiat niin hyvin siellä.
Meillä on oma kotitalo siinä ja sitten siinä oma piha ja kesäaikaa minä joskus niin minä join kahvia ensin omenapuun alle ja se on valkea kuules. Se on melkein 30 vuotta vanha se puu ja... Aha, no niin, oliko se siinä, oliko minä hyvä? No niin, no, olis minä hyvä. No tuollaista kihtaa näyttää. No otetaan uudestaan sitten, mitä minä teen? Siis ketä kiinnostaa noin sun omenapuus ja Lappeenranta, se ei ketään. Minun miehellä oli siellä kuitenkin yritys ja hänellä oli itsensä lisäksi yksi työntekijä ja yksi konttorissa. Mie kokkasi häät ja hautajaiset ja kaikki oli niin hyvin, kunnes kaikki lähti turalle. Oho, terve. Terve. Onko sulla nyt kauhea kiire? No, se nyt vähän riippuu. Sulla olisi se leffahomma vai? Joo, tää on tällainen pelkkä kouluvideo vaan. Mä just nyt teen näistä tän meidän talon asukkaista ja ylipäätään nyt tästä meikäläisen lähipiiristä ja näistä tutuista. Ja tää bensis nyt luonnollisesti kuuluu siihen ja tää verstaskin, että tää on vähän niinku mun niinku tällainen kuva tästä kotikadusta. No joo, nyt on sitten niinku mun vuoro vai? Joo, no saatat vähän, mulla on tossa kerttu pihalla nukkumassa. Mä käyn tsekkaassa, niin laitan se kamera kuntoon. Okei. Okay. Tässä on Kerttu 6 kuukautta, Kimmo Söder 31 vuotta, isä ja tytär. Mun avovaimo on Laura ja se asuu samassa talossa, missä asuu sen vanhemmat Teeva ja Pertti Mäkimaa. Se on semmonen 7-kerroksinen punatiilinen hieno talo aika makealla paikalla. Itse asiassa on vähän liian hieno mulle ja Kertulle vai mitä. Mut sit se on ihan kiva talo, että siinä asuu iso mummu ja mummu ja vaari ja sit siinä asuu kummisetäkin, että oikeastaan Kertulla aika hyvät pohjat siinä, ihan sellaista, mistä isikin voi olla ylpeä. No mikäs Kertusta tulee isona? Mikähän susta tulisi? Kysytäs. Ootas vähän. Aha, sit tulee naispresidentti. Susta sit niinku tulee ilmeisesti naispresidentin isä. Joo. Musta tulee naispresidentin isä, siinä sitä onkin sitten homma enemmän kuin tarpeeksi. Jaksa. No kuule, nyt on siihen parasta jaksaa, jos vaan haluat mukana pysytellä. Sano vielä, mikä mä olin. No sä olit assari. Hei, anteeksi, saisinko mä häiritä hetken? Joo. Katsopas, kun mä oon tekemässä tällaista videoita tästä meidän kotitalosta ja näistä ihmisistä, että voisinko mä haastatella suokin tähän? Haa, no en mä oikein tiedä. Tää ei veisku ihan hetken vaan. No, tuu sisään. Hyvä. Täällä on vähän tämmöstä sotkua. Yksin olen täällä, niin vitti kukaan siivota. Haluaisitko jotain mehua? Ei, kiitos. Ihan tässä kuvailepa. No, kuvailepa vaan sitten. Niin sä et ole tainnutkaan meillä koskaan käydä? En ole vielä. Niin. Kun ei meillä ole lapsia kotona enää, niin nuoriso käy. Mitäs mä, kun mä itse olin tuolla tietokoneen äärellä juuri. Saatiin toissa viikolla uusi kone, niin kiva leikkiä sen kanssa. Etsin siellä pojaltani Jannelta sähköpostiviestiä ja... Niin, mites niillä Jannella ja Pirkolla nykyään menee siellä? No, tässä just äsken lueskelin, että miten niillä menee. Ja siellä onkin ollut jännät, tosi jännät paikat, kun siellä on ne tulvat nyt. Ja Janne on ollut siellä 2 päivää avustamassa siellä tulvien tuhoamilla alueilla. Ja sit se ei tietenkään saanut Pirkkoon mitään yhteyttä. Pirkko aivan hermona siellä kotona kahdestaan pienen lapsen kanssa. Tietenkin hermona, että kun ei tiedä, että mitä siellä. Siellä voi sattua vaikka mitä. Niin ne on siis siellä Mosambikissa. Lähtivät silloin heti joulun jälkeen muuttivat. Että pitkä aika ei olleet siellä. Ja sitähän Pertti just pelkäsi, että siellä voi sattua vaikka mitä. Ja niin sitten tulikin nämä tulvat.
Mutta nyt on kaikki taas hyviä perhekasassa ja sillä lailla. Ja... mulla on täällä muutama valokuva odotossa. Tässä, kato. Tää on meidän Martti Pikkunen. Eikö ookin? Se on kasvanut, no voit arvata, kun ristiäisvaiheessa viimeksi nähnyt. Tässä. Nappisilmän. Naarmuninässä. Tässä sitä syödään. Eikö se ole tää mun lempikuva? Harmittaa. Voisin olla tärkeänä. Niin joo, tässä on saanut uudet aurinkolasit. Joo. Niin. Tässä tämmöstähän tää mun elämäni nykyisin on. Paljon on täällä kotona opiskelen ja lukemistahan se on paljon välillä käynyt yliopistolla ja näitä kotihommia ja kaikkea tämmöstä. Tää on hyvä nyt, tää Jannehuone on mun niin sanottu työhuoneeni, entinen Jannehuone. Näitä lapsia voi, että niitä mulla on ikävä tietysti. Itkeeksi? Ei, kun se vaan vähän liikuttu. Ei musta taida olla mitään dokumenttia kuvaamaan, kun ei saisi tallennettua parhaita paloja. Miten niin parhaita? No siten niin vaan. No niin, meppäs nyt, mä en enää tarvii sua. No niin. Mä haluan olla mukana. Mene nyt. No, just nyt Hessu on siviilipalveluksessa, mutta ammatiltaan puuseppä. Ja Mirja taas nuoresta iästään huolimatta on tällainen meidän perheen sisäministeri, jonka vastuussa on kaikki tällainen virallinen kannanotto, mitä mä annetaan mediaan. Niin kuin esimerkiksi se, että mä oon puuseppä. Niin totuus on aivan toinen. Eikö se ole totta? Ei. Tää johtuu siitä, että todennäköisesti meitä seurataan. Tää kämppähän on mikitetty ja tätä kuvataan koko ajan satelliittikameroilla. Mm, niin, se johtuu siitä, että Hessulla on maanalaisen toiminnan tausta. Siis millaisen? Et sä tiedä vai? No, tää on sit ihan top secret. Hessu johtaa tätä meille luukusta sellaista vastapuolen toisenlaista maailmaa ja taistelua ihmiskunnan vapauttamiseksi. Ai niinku Matrixissa. Ai sä oot nähnyt sen vai? Just sellaista. Vähän väliin tänne juoksentelee tuollaisia nuoria kundeja niin kuin sinä. Ja he haluavat tietää vastauksen. Okei, itse asiassa olisi mullakin yksi kysymys, sellainen niin kuin ihan tavallinen vaan. Nimittäin mä halusin ottaa haastatella tuota Ninniä, mutta mä epäilettä se suostu. Siis sä haluat tietää, oot se Ninni valittu vai? No en mä nyt sentään sitä. Eiköhän se suostu. Ja jos ei suostu, niin sanoit, että käsky on tullut isommalta taholta. Maan alta. Mä luulen, että se tajuu. Hei. Sähän tiedät tästä videohommasta. Joo, yksi meidän lukujen Peppi tekee kans. Mutta se teki jostain Hugo Simberistä ja Piruista. Aiemmatta sitten enkeleistä. Mutta mä ajattelin, jos mä voisin haastatella sua. Joo, yhdellä hella. Ja se ehtois. Et mä saisin haastatella kans sua. Silleen, että sun pitäisi vastata kaikkiin kysymyksiin. Rehellisesti. No okei, okei. Hei, mut ensin sinä ja sit kans vastaa rehellisesti. Mihin sä haluut? Keittiöön? No totta. Mites tää nyt voitaisko mä mennä sun huoneeseen? Okei. Okay. Tää pitää varmaan sammuttaa. Et saa muuten puheesta selvää. Joo, se olisi melkein kyllä parempi. Onks tää muuten sun toi apulanta? Ei, mä lainasin yhdeltä Peteltä. 9B:llä jos tiedät. Vähän ton Kiinon näköinen. Joo, tiedän. Okei, okay, aloittaaks? Joo. Metsä siihen vai? Mitä? Eikö tää hyvä? On, ei se siitä on kiva. Vaattele, että mihin mä laitan nää. Osaat sä muka käyttää tota? En ihan tässä huviksi, niin ei. No joo, kyllä mä kai osaan tätä käyttää. Mäkin ajattelin ekaksi, että ois voinut mennä sinne videokurssille, mutta
En mä tiedä, olisiks mä tajunnut mitään noista nippeleistä ja anuppeleistä. Et parempi kai vaan pysyt tälle puolelle kameraa. Tuossa on, että älä nyt hermosta, täytyyhän nyt taustat aina laittaa kuntoon. Joo, mä oon ollut ennenkin kuvauksissa, toisin kuin eräät. Mitäs toi juliste tuossa sun takana? Se on vähän... Niinku just... Jos mä siirronkin tähän näin, se on ehkä parempi, koska sä olit niinku ihan tuon edessä äsken. Eli nyt siis katse kameraan. Kiitos. Jos mä katson vähän sivuun. Joo, ja mitä tarvitsee. Okei, eli täällä käy jo. No, kysy. Joo, siis kuka sä oot? Mä oon Ninni Luotola, 14 vuotta. Käyn yläastetta ja meen syksyllä ysille. No joo, no mitä sait niinku tehdä yläasteen jälkeen? Mä ajattelin mennä Tampereelle, yhteen amikseen. Ai siis sait niinku lähteä pois Helsingistä vai? Joo. Tietääks sun vanhemmat tästä? Ei vielä. Sä et niinku tykkää asua täällä? Ei, on tää ihan ok, mut vähän rupee ahdistamaan. Halusin pois kotoa. Kysy jotain kiinnostavampaa. Okei, no tota... Onks sulla poikaystävää? Joo. No, se on sellainen pitkä hoikka ja tumma. Ostaa muuten kesällä motskari. Ja me lähdetään kiertää Suomeen. Ehkä Eurooppaakin. Okei, nyt on sun vuoro. Tuut sitä. Ota ja siis, että painat tos, mistä lukee toi reitti, kun nauhoitat siitä. Okei, kyllä mä tajusin. Ei. Mitä? Kyllä sut pitää saada edustuskuntoon. Niin, mä oon Pertti Mäkimaa, mies, jolle ei koskaan tapahdu mitään. Kaikille muille tapahtuu. Mennyt vuosi oli vuosituhannen viimeinen vuosi, 1999. Maailmanloppua ei sitten tullutkaan, enkä mäkään saanut sydänkohtausta. Vaimo meni opiskelemaan taidehistoriaa. Nuorin tyttö muutti yhden juipin kanssa tuonne alakertaan. Poika muutti pienen lapsensa kanssa Mosambikin tulviin. Ja vanhin tytär sai tyttären ja elää nyt onnellista perhe-elämää. Ja minä sitten tässä vaan ynsää moottoripyörää. Tästä tulee loistava. Sulla on hieno tukka. Joo, kun tässä vaan tällainen juttu pitää tehdä. Saanut nähdä, mitä tästäkin sitten tulee. Onko sä varma, että sä et vaadi itseltäsi liikaa? Kukaan ei ole Seppe syntyessä. Just no, tällaista just kuvituskuvaa tuosta sun pyörästä. Tästä tulee oikein hyvä. Hyvä. Juuri näin. No, voi hemmet. Hei, mun täytyy hakea toi akku tuolta uusi tuota ihan ylhäältä. Ihan pikku hetki vaan kestää. Vartioit sä tätä kameraa sillä aikaa? Ihan hetki vaan. Joo, kyllä mä voin vartioida. Mulla menee tässä vielä tunti. Ainakin. Morjes. Moi. Mä en tiedäkään, että sä oot kotos. No, mä tulin vähän aikaisemmin, kun tuli tämmönen rätkäntärimmaussää. Mitäs Jarkolle kuuluu? Mitä? Eikä nyrkkeillä heti, kun sanotaan vaan, että hyvää kai. No niin. Onko se Eeva kotona? Tultiin tähän oottelemaan, että toi Laura tulee just sen. Meni kattoo musiikkileikkikoulupaikkaa tosta viiskulmasta, jos löytyisi Jarkolle. Sehän on ollut kotona koko päivä. Mites sä voit? Mä oon ihan kunnossa. Kaikki arvot kohdalla, ei mitään. Heilahduksia suuntaan tai toiseen, mitä niin? Mites sä voit? Ei, kun mä vaan halusin tietää, että miten mun tyttäreni poikaystävä voi. Joo. No mä halusin vaan tietää, mitä mun vaimon isä voi. Kaikki kunnossa. Kaikki arvot. Hei Jarkko, hei.
Katossa kaatuu vielä, menee rikki. Joo, hei. Katsotaan, koska tässä pystyisi. Jos me jätetään nämä kuvaushommat Samulille. Katsotaan Eeva. Tätä tyttö mukaan ja mennään sinne. Vedät se taas vähän. Ota tosta kiinni. Saadaan tämmönen. Oi, hyvä. Hei, hei. No. No niin, mä menen nyt sit tohon. Joo. Okei. Okay. En tiedä, toimiko sitten jotenkin intuitiivisesti siinä meidän saunapalossa. Tää. Koska Suntion yksi tärkeimpiä asioita on hoitaa väkeä ja kirkko. Ja minähän se ne sähkötyöt tein siellä taloyhtiön saunassa. Ja en tiedä ehkä alitajuisesti, mistä näitä tietää. Siitä syntyi tulipalo, joka taas aiheutti savun. Ja savu aiheutti evakuoinnin talossa. Ja minä pääsin näin ollen ohjaamaan väen tänne kirkkoon. Ja jouluaattona kirkko oli tupaten täynnä. Ei, hei, ei tästä kyllä nyt oikein. Tää ei oikein sille jotenkin sopiva. Älä nyt keskeytä. Tää nyt on vaan yksi asia, mitä Suntio tekee. No, ja mitä mä kerron sulle? En tiedä. Mulla on yksi tarina vielä. Koska Suntiohan... Hei, melkein riittää jo. Tää on tämä vielä yksi. Joo, koska Suntiohan on kuitenkin se, joka kaikkia asioita liinaa. Miten tämäkin, tämmönen kaksiteräinen miekka, kuten tämä kirkko tässä, jos ei Suntiota olisi, niin varmaan kaatuisi. Koska Suntio on se, joka pitää kaikkia lankoja kaikissa käsissään, kaikkien aikaa yhtä aikaa. Ja on kaikkien kanssa kaikkialla kaiken aikaa, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. No niin, menikö se sinne? Täällä se on, joo. Sen verran on tärkeä herra. Niin, se on kyllä. Vähän niin kuin, ihan totta. Tiedätkö, isä Kamilla, tiedätkö mitä se on? On kyllä kuullut siitä. Sehän on ollut melkoinen Suntio, niin voi sanoa. Mitäs meidän Renny? Että jotain prokkista? No joo, mitä tää nyt sit onkaan? Hei muuta, voisinko mä kuvata teitä? Jaa, Niin. Mitäs on Aleksi? Mennäänkös me tähän elokuvaan? Totta kai vaan pyörii vaan. Mä oon kuin kotona, niin kamera edes. Kuule, sun systeri sanoo aivan samaa. Niin. Ootsä kuvannut sitäkin vai? No joo, no niin, okei. Okay. Jäy jo, nyt. Ole hyvä. Katos tänne, se on kamera. Mä oon Teemu Luotola. Tässä on mun poika Aleksi. Niin. Mitäs? Mä tässä hoitelen näitä bensiinisysteemejä, kiertelen autolla. Näitä asemia ja... Ei mennä pois, kato, kun nyt päästään tuohon telkkariin. Miekkä mä sit on pohtinut, että jos jotain muutakin olisi sit vielä. Kun tulee nyt aikaakin vähän enempi, kun Aleksi muuttaa äitinsä ja sen uuden miehen kanssa tuonne Raaksviikkiin, niin... Et jos jotain muutakin tässä kehittäisi. Tai oikeastaan, jos et kerro kellekään, mä voin paljastaa, että mä oon hakenut opiskelemaan. Musta tulee palomies. Niin. Niin, ja sit mä oon vapaa poikamies. Kaikki vapaana olevat naiset, niin ei muuta kuin kännykkä käteen soittelemaan. Mulla on tossa toi mun puhelin tossa toi numero. Itse asiassa jos sä nyt antais sitä, että ellet sä välttämättä halua, että alaikäistä alkaa soittelee sun. Katokin, että mua ei näy ainoassakaan kuvassa. Tajut sä? Siis, tai mä tulen ja... Siis mä silppuan ton koko sun nauhas. Ketään ihmistä ei kuvata ilman lupaa. Tajuat sä? Ei siis, mähän vaan kuvasin Teemua ja Aleksia. Mikä tossa? Se on tuollainen niin kauan kuin mä muistan. Ei sit kannata välittää. Joo, en mä välitä. Hei, mutta voisit sä vielä vähän enemmän kertoa sitä sun systäristäs? Joo. Joo. Ninnistä, tosiaan. Ilman muuta. Kerrotaanpas, Aleksi. Kyllä mä just ansain ihan hyväkin materiaali. En mä kyllä tiedä, onko tästä mihinkään dokumenttivideo. Mikä dokumentti? Se on vähän niin kuin sellainen, että sitä ei ole keksitty, vaan se on totta. Hei, mennäänkö nyt kaikkeen tämä video tuonne?
sen puuttuu vielä. Ai Aarnio vai? Hei, oot sä nyt ihan hullis. Siis tää äijä nielasis mut ihan kokonaisen. Se on ihan kiva. Kiva? Mitä? Niin, siis tällainen dokumentti. Mistä? Mikä? Siis niinku sinusta ja tästä talosta ja... Musta ja talosta ja mistä? Ja niinku ylipäätänsä, mitä täällä talossa dokumentti, tapahtuu. Siis mistä? Mitä? Kuka semmoista? Sen nyt haluaa nähdä. Tässä talossa ei ole yhtä ainutta kiinnostavaa henkilöä. Mut voisit sä nyt silti puhua tähän kameraan tietysti ihan miten vaan käy. Joo. Jos vaan käy, niin... No totta kai, joo. Se käy. Ihan pikku hetki. Näin. Eli ole hyvä. Raine Aarnio. Pankinjohtaja alun perin. Tätä on aika vaikea nyt uskoa tätä. Katsoa näin. Mutta niin, että sopii ihan nauraa vaan, ihan rauhassa vaan, kyllä. Mutta alun perin mä kyllä omistin tästä talosta useampiakin asuntoja. Näin on. Mutta ei kai tää nyt ketään tämmönen kiinnosta. Mut sen, minkä mä haluan todella sanoa, että miksi tässä talossa ei enää mikään asia hoidu niinku ennen vanhaa. Silloin kun täällähän mennään ja liikutaan edes takaisin niinku jossain hollituvassa. Ja toi melun taso, siis se on noussut melkoisia desibelejä. Ennen kuin silloin, kun mä täältä lähdin, siihen verrattuna. Siis täällähän on ihan korvia huumaava tää meteli tuolla porraskäytävässä. Se on ihan mahdoton. Siis ei enää nyt muuten. Siis tällä tavalla soittaisi mielimusiikkia, niin stereot täysillä. Ellei täällä olisi tää melu. Siis, että tätä niin kuin Procol Harumia, niin enhän mä olisi mitenkään sitä tällä lailla huudattanut. Mut kun tosiasia on, että eihän täällä kuule omaa ääntä, eikä ajatuksia niistä nyt puhumattakaan. Mut tämähän on kaikkein kammottavinta, että kun kaikki tää on sälytetty mun hartioilleni. Voisit sä vähän tarkentaa silleen? Siis tää pahuus, joka velloo täällä ympäriinsä, se on pantu mun vastuulleni. Tajuat sä, kun kukaan ei muu sitä kanna, niin täytyy jonkun ottaa se harteille kannettavaksi tää kammottavuus. Siis mun harteilleni on pantu tää kammottavuus. Että kun kukaan muu ei sitä kanna, niin täytyyhän mun sitä kantaa mun harteillani. Minun tehtäväkseni on jätetty kantaa vastuu. MTOJKV. Joo, eli siis MTOJKV. Otaks juotavaa? En mä kyllä oikein tiedä. Siis mehua. Musta herukka mehua. 2 lasia. Mutta ei panna siihen mitään sokeria. Se saatana syö kaikille hampot. Näin on. Mä olen Tuuli Partanen, 9 vuotta, ja toi on mun isä Onni Partanen, ja toi on mun veli Samuli. Siis Tuuli, siis että sä nyt noin voi tehdä. Niin, miltä mie nyt näytä? Onks hampais huikunnan? You are not but a hound dog, like in all the time. Enhän mä nyt tällaista voi näyttää meidän perheestä. Ja luulee vielä, että me kaikki partaista ollaan tollasia. Jos ohjaaja Partanen tulisi nyt auttaa tässä pöydän kattamisessa. En mä nyt ehkä, kun mun täytyy nyt katsoa tätä materiaalia tässä.
Okei, nyt se on hyvä. Joo, hyvä. No. Kuka sä oot? No, mä oon Samuli Partanen, 14 vuotta. Mitä sä harrastat? No, koulussa nyt tietokoneella sit tolosta musaa ja grafiikkaa väsäilen ja lumilautailua harrastan myös. Sähän eihän sulla ois lautaa. Mut kohta on. Onko sulla tyttöystävä? No ei oo just tällä hetkellä, ei oo. Haluisit? No eiks vähän kaikki haluu. Kuin pitkä sä oot? No, noin 163 suunnilleen. Sä varmana paljon lyhempi. Kuin monta kertaa päivässä kaivat nenääs? Mitä? Siis 5 kertaa päivässä ja 2 kertaa ajattelen sua. Mitä sanot? En mitään. Mitä ruokaa? Missä Tuuli on? En mä tiedä. Sen vaan oppii, niin se on hyvä. Mut numerot taas, niin niissä on joku... Salaisuus? Ei se on salaisuus, kato. No, perukun mä oon unohtanut, mikä se oli, mutta joka tapauksessa siinä on järjestystä logiikkaa. Kippis. Kato, sehän se on. Se ei saa olla kaaosta, pitää olla järjestys. Säkin kerroit siitä terapiasta. Niin siinäkin pelataan järjestyksellä, eli logiikalla, eiks niin? Joo, kato. Joo, siis kun puhutaan niin kuin johdonmukaisesti, järjestelmällisesti, niin sitten säkin saat sun pääkoppasjärjestykseen. Mä muistan, kun viimeksi juteltiin. Sä sanoit kaiken niin napakasti, sen mitä sä sanoit. Napakasti. Tämähän on yhtä suurta palapeliä, koko homma. Täytyy vaan saada palat kohdalle järjestykseen. Siis täytyy olla kosmos. Ei saa olla kaos. Virkamies. Kädet on kyynelpäitä myöten rasvassa. Ei kyllä Mäkimaa ymmärrä tuosta pyörästä. Ei yhtään mitään. Siis ei tää kyllä nyt oikein niinku luonnistu. No. Siis tää talo tai hahmot on niinku ei yhtään. Ihmiset on aivan outoja. Ympäristö on ihan sekaava. Siis mikään no. Ei liity toisiinsa. Siis tää on ihan surkee. No älä nyt kato, sä oot vaan liian riittinen. Mutta ehkä jos mä keksisin tota nyt jonkun uuden aiheen, niin ehkä mä vielä ehtisin sen tänä iltana kuvata. Joo, kato, kyllä tää on oikein hyvä noin koulutyöksi. Kato totakin tossa. Joo. Ehkä tostakin sitten tulisi ihan hyvä, jos sitä vähän niinku leikkaisi. Joo, kyllä tosta tulee loistoleffa. Oi. Tulevaisuudesta vielä niin. Kyllä mä ajattelen, että musta tulee palomies. Ja sit saattaa olla, että mä tapaan jonkun naisen ja muuta sen kanssa yhteen asumaan. Ja sit ehkä hommataan Aleksille pikkuveli tai pikkusisko. Vai mitä, Aleksi? Lähdetäänkö äidille terveisiä? Sano äidille terveisiä. Hei, vilkutetaan ton. Vilkuta sinne. Hei. Joo.
koira, koko ajan räkytät. Sä oot vaan lakkikoira, koko ajan räkytät. Ei susta oo jäniksen perään, oot ihan, et on mun kaveri. Ne sanoo sua korkeatasoset, ootkin ihan tuttua. Ne sanoo sua korkeatasoset, ootkin ihan tuttua. Ei susta ole jäniksen perään, oot ihan tuttua. Ota on rakki poira, koko ajan räkytä. Oot vaan rakki poira, koko ajan räkytä. Oh, hoi, hoi, hoi! Ei sun oo kustantaa mulle, kaveri!